Hei, Lauri Paavola tässä. Terve. Mä oon tehnytkin test-videoa. Mä ajattelen, että jos mä voisin kysyä pari kysymystä tuosta Susanne Väivärinnan haastattelusta. Jäi mieleen, että olette näitä rokotteita puolustanut ja rokotepassia ilmeisesti, eikö niin? No joo, siis koronapassista. Olette ottanut kantaa sen puolesta ja olette ottanut kantaa lasten rokottamisten puolesta. Onko kuinka nuorista lapsista kyse? Joo. Joo. Päätöksiä siitä, että pitäisikö ottaa vai ei. Joo. Sitä mä oon ihmetellyt, kun koronavirustautihan on 12-15-vuotiaillakin hyvin mieto flunssaa verrattavissa oleva tauti. Ja nythän on ollut tutkimusta myös, että nämä, niin kun, nämä mikä tämä on suomeksi, nämä antibodies, on vahvempi suoja kuin rokote. Eikö kyse voi olla vähän niin kuin vesirokosta, että se kannattaisikin sairastaa nuorena ja terveenä? Vesirokkohan, ainakin silloin kun mä olin nuori, niin vesirokko kyllä oli niin kuin, että nuorena lapsena se sairastettiin ja se oli niin kuin tarkoituskin saada vesirokko, että sitä vastaan saisi siis tosiaan suojan. Joo, tästä mä en edes tiennyt. Mulla on ollut nuorena vesirokko, se ei ollut hirveän paha ja niin kuin, ainakin mä oon 95 syntynyt. Onko tämä uusi juttu, tämä vesirokko? Joo, mutta kun näitä mRNA-rokotteita, näistähän ei ole pitkän aikavälin tietoa vielä pidemmistä haittavaikutuksista, niitähän ei voi mitenkään ennustaa, niin eikö tämän koronan suhteen, varsinkin kun ei ole lapset missään vaarassa tämän itse koronan takia. Siihenhän ei ole Suomessa yksikään alle 30 kuollut, niin eikö se pienemmän riskin periaate olisi, että lapset mieluummin sairastaisi sen flunssana, mitä se yleensä heille tulee, ja saisi sitä kautta tämän suojan. Yli tästä 12-vuotiaasta epidemiasta, puhun. mutta taas se, että niin kuin se on ehkä hyvä hoksata, että se, että jos joku kuolee, että se mittari, että kuoleeko tautiin vai eikö kuole, niin se on aika raju. Joo. Eli nytkin olin näin otsikon, että tehohoitopotilaista, tässä oliko se viime viikolla se otsikko, että nuori oli 13-vuotias ja siinä kohti, kun ollaan tehohoidossa, niin silloinhan ollaan niin todella, todella sairaita, että sitten se vai, että siinä kohtihan sitten ollaan jo todellisessa kuolemanvaarassa. Oliko, Ja sitten olikohan, taas, oli, että oli, alueella olikohan, on enemmän koronavirusinfektioita. olikohan koronaviruksen takia tehohoidossa vai oliko hänellä koronavirus, kun hän oli tehohoidossa? Meistä en niin tiedä muuta kuin mitä oli tämä
mikä uutisointi oli, mutta taas niin kuin se tiedetään, että alueella, jossa koronavirusta on huomattavasti enemmän, eli jos ottaa Yhdysvallat, niin siellä se on luokkaa 100 lasta, niin kuin puhutaan niin sisäistä 5-11-vuotiaista, jotka on kuollut koronavirukseen. Joo, mutta tässähän on tämä... Että koronavirus ei olisi vaarallinen lapsille, niin se ei pidä paikkaansa. Joo, niin, joo, mutta tässähän on tämä... Joo. Siinähän on vaan se, että... Tota... Se käytännössä, mitä se tarkoittaa, on sitten, että tarvitaan lisää happea. Joo. Jos se sairaala, että siinä kohti, kun tarvii lisää happea, niin siinä kohti keuhkotilanne on jo hyvin huono, koska niin kuin yhdellä keuhkollakinhan pärjää ihan hyvin, niin tarkoittaa silloin, että keuhkojen toiminta on niin kuin todella huono siinä kohti, kun tarvitaan lisää happea. Joo. Joo, tästä tuli muutama tästä tuli muutama kysymys. Joo. Pitkäaikaista tietoa myöskin näistä koronarokotteista on. Tästä tuli monta hyvää kysymystä mieleen. Yksi on tämä, että mä itsekin olen nuorena sairastanut keuhkokuumeen, niin eikö se pidä paikkansa, että tämä niin kuin sekä influenssassa että koronaviruksessa se voi johtaa keuhkokuumeeseen, mikä on tämän, joka aiheuttaa tämän tehohoidon tarpeen. Joo. Kun on sitä vesirokosta, niin se vesirokko tosiaan saattaa olla lievä oire, mutta vesirokkoon myöskin liittyy sitten jälkitauteja, että se on niin se tautitaakka on tosiaan enemmän kuin pelkästään se. Joo. Joo. Ja tästä tuli mieleen, kun sanoit, että on Yhdysvalloissa 100 kuollutta lasta, niin tästä kansainvälisestä koronaviruskuolemien tilastoinnista, niin sehän pitää paikkansa. Tästä mä saan Asko Järviseltä HUSin ylilääkäriltä vahvistuksen, että jos henkilö kuolee kuukauden sisään positiivisesta koronanäytteestä, niin tähän lasketaan koronakuolemaksi. Joo. Sitä mä vaan mietin, kun sanoit, että 100 lasta on kuollut Yhdysvalloissa, niin sehän tarkoittaa tämän Asko Järvisen ja THL:n sivuillakin olevan kansainvälisen mittarin mukaan, että siellä on kuollut 100 lasta, joilla on ollut koronavirusinfektio. Sehän ei tarkoita, että he on kuollut just siihen koronavirukseen, että he on voinut vaikka jäädä auton alle. Asko Järvinen mulle itse tämän kertokin, että jos joku jää auton alle, kun hänellä on koronavirus, se lasketaan koronakuolemaksi. Ja Yhdysvaltojen kokoisessa maassa se, että 100 lasta kuolee, kun heillä on covid-tartunta, niin sehän on hyvin todennäköistä, että he on voinut kuolla ihan mihin tahansa. En, koska en ole varma, niin en ota kantaa siihen, miten Yhdysvaltoista tätä asiaa diagnostoi, tai miten he tilastoi sitä. Se voi joko olla samalla tavalla eri kuin mitä se tehdään Suomessa. Se on kuulemma sama. Asko Järvinen sanoi, että se on sama THL:n sivuilla, se on sama.
kansainväliset standardit. on taas kiistaton Yhdysvalloista, että koronan vuoksi sairaalaan otettujen määrä on nyt tämän delta-variantin myötä, tai, tämän, niin kuin tämän, tuota, tai on lisääntynyt. Ja sitten taas, että kun kuuntelen tuon FDA:n arvioinnin sitten tästä niin kuin heidän FDA:n päätöksentekoa 15-vuotiaista, niin siitä niin kuin totesi tämmöisen yhdysvaltalainen lasten tehohoitolääkäri, miten hän näkee tehohoidossa lapsia koronan vuoksi, niin se taas riippumatta sitten tuota, näistä tilastoinneista, niin kuitenkin taas selkeä, että tautitaakkaa koronan vuoksi nähdään Yhdysvalloista, ja mikä selittää sen, että sitä vaikuttaa olevan siellä enemmän kuin Suomessa, niin voin osin spekuloida, mutta taas että se niin kuin, osin voi yksilöstä riittyä sitten siihen, että koronavirustajatauti Yhdysvalloissa on lasten keskuudessa enemmän kuin sitä on ollut Suomessa. Joo, siellä on paljon huonompi terveydenhuolto kuin Suomessa. Mutta sitä mä mietin, että kun nämä koronakuolemat tilastoidaan tälleen, niin tilastoidaanko nämä sairaalakäynnitkin sillä, että jos henkilöllä on COVID-infektio, niin... Tilastoinneista sun parempi lähde on THL kuin minä. Joo. Että näissä mä luotan sitten taas siihen, että miten niitä tehdään, mutta se, että niin kuin edelleenkin, niin kuin sanoin aikaisemmin, että sekin mittari, että onko sairaalahoidon tarvetta vai ei, niin se on jo aika raju, että niin kuin lasten osalta että voi niin kuin, voi olla, että on niin kuin yli viikon mittainen sairastelu hajuamakuaisten menetyksineen ilman, että se näkyy minkään näköisessä tilastossa. Joo, sitä mä vaan tosiaan mietin, kun nämä tilastot on vähän harhaanjohtavia, että kuinka paljon siellä on sitten sellaisia, jotka on joutunut sairaalaan. Mulla oli esimerkiksi eksä joutui sairaalaan, hänellä oli joku anginan tyyppinen juttu, niin hänellä testattiin korona. Ja hänelle ei sitä koronaa tainnut olla, tai ei ollutkaan koronaa, ei testattu sitä, että mikä tämä anginan tyyppinen juttu oli, määrättiin vaan lääkkeet ja lähetettiin kotiin, hän onneksi parantui. Mutta tota, jos kaikki, jotka on testattu positiiviseksi tälleen, vaikka ei ole, hänelläkään ei ollut koronaoireita, ei ollut mitään, mikä viittasi koronaa, että se oli anginan oireet ihan selkeästi, niin tota, tilastoidaan sitten, että he on sairaalassa koronan vuoksi, niin sekin on vähän hämäävää. Joo, hämäävää. Niin kuin sanoit, että se tilastointi en ota kantaa. Ja sitten joo. Taas, että miten määritellään se, että onko koronasta johtuva sairaalahoidon tarve vai ei, niin tämän, ja näiden kuolemien suhteen, niin en ota myöskään siihen niin kuin vahvasti kantaa johtuen siitä, että se on niin kuin THL hoitaa, tai se on THL:n kenttää. Joo, se on itse asiassa ihan kansainvälinen tilastointi. Kansainvälinen tilastointitapa. Mutta tota... Mutta niin kuin sanoin sitä, että se niin kuin se merkittävin on kuitenkin sitten tämä ylikuolleisuuden arvioiminen. Kuka tämän ylikuolleisuuden... Kuolemaan, niin se todennäköisesti kuitenkin on... Kuka tämän ylikuolleisuuden arvioi? On sitten eri puolilla maailmaa erilainen, ja ymmärtää sitä, että se ylikuolleisuus, että johtuuko se koronasta, johtuuko se jostain muusta, vai johtuuko se koronaan liittyvistä toimenpiteistä. Onko se mahdollista, että se johtuu rokotteesta? On niin kuin tämmöinen absoluuttinen asia, että esimerkiksi voi ajatella, että rajoitustoimet on vähentänyt sitten liikenneonnettomuuksia, ja taas varmastikin on lisännyt kotitapaturmia. Niin, ja itsemurhia ja päihdeongelmia ja tällaista. Että se ei ole niin kuin varmaan mikään ei ole ehdoton totuus. Ja, joo. Mutta hei, vielä pari kysymystä. 2021 hän nyt on ilmeisesti tämä ylikuolleisuus lisääntynyt enemmän kuin mitä se oli 2020. Onko mä oikeas? Varmaan riippuu, mistä alueesta puhutaan, että globaalisti vai Suomessa vai tuota maailmalla. Sanotaan, että Suomessa. Mä en ole varma sen suhteen. Okei. Okay. Kattelu sitä ihan hiljattain. Mä jossakin vaiheessa olen niitä tilastoja kattelut, että niistä on eurooppalaiset erittäin hyvät tilastot näissä. Onko se mahdollista, että se johtuu rokotteista? Se tiedetään taas
näin, että rokotettujen riski kuolla lähiviikkoina on pienempi kuin rokottamattomien riskin riippuneista koronasta riippumattomista syistä. Okei. Joo, sitä mä mietin näitä, jotka tilastoja tekee, niin just nämä sidonnaisuudet, että Aski Järvinähän myös, että hän on saanut puheista palkkiota lääkeyhtiöltä, muun muassa Pfizerilta ja AstraZenecalta, niin ootteko te henkilökohtaisesti, ootteko te saanut rahaa näiltä lääkeyhtiöltä? En. Eli mun palkan maksaa Tampereen yliopisto ja sitten esimerkiksi kun tehdään tätä, kun tehdään esimerkiksi Pfizerin toimeksiannosta rokotetutkimusta, niin että toimeksiantaja maksaa Tampereen yliopistolle ja sitten me rokotetutkimuskeskussa, minä mukaan lukien, ollaan heillä. Eli niin kuin Tampereen yliopiston kuukausipalkkalaisia ja meidän palkkaa ei vaikuta se, että kuinka paljon me mahdollisesti saa rekrytoita tutkittavia tai mikä näköiset tutkimustulokset on. Niin, eli se ei vaikuttaisi sun palkkaan, vaikka Pfizer ei tekisi teille enää tutkimuksia? Ei. Okei. Okay. Jos meillä ei ole töitä, niin sitten meillä ei ole töitä, mutta sitten se, että... Niin, eli sitten ei tulisi palkkaa ollenkaan? Tekee, niin kuin tämä nettisivuilta, että tälläkin hetkellä tehdään itse asiassa niin kuin ihan ylivoimaisesti eniten tehdään RSV-rokotteisiin liittyviä tutkimuksia hyvin monelle eri toimeksiantajille, että me tehdään käytännössä kaikkia rokotevalmistajia. Joo, mutta saatte sitten niin kuin... ...annostaa, että Pfizer ei ole meidän suosikki tai ei ole meidän inhokki, että Pfizer on yksi toimeksiantaja. Joo, mutta sitä mielestäni, eli Pfizerilla on historia, että heillä tämä... ...indikaatioiden joukossa, ja mulla on jonkun verran asiantuntijatehtäviä myöskin näihin... lääkefirmoihin liittyen, mutta mä en niistä ota koskaan palkkiota, eli se on ihan puhtaasti asiantuntijaroolia. Joo, sitten mä mietin vaan, Pfizerillahan on historia, että varmaan olette kuullut tästä 2005, oliko se, kun Pfizer haastettiin oikeuteen, kun he peitteli tämän gabapentiinin ja mikä tämä Lyrica, näiden haitallisia tutkimuksia ja haittavaikutuksia. Niin saa vähän kyseenalaistaa Pfizerin luotettavuuden sitten näiden asian tutkimuksissa. No sanotaan näin, että maailmahan muuttuu monella eri tavalla, että maailma on kuitenkin parempi paikka nyt, kun se on 20 vuotta sitten niin hyvin monennäköisessä eri asiassa. Eli tarkoitan sitä, että viittasin tuohon jo siihen FDA-päätöksentekoon 15-vuotiaiden rokotuksen suhteen, että kyllähän se saunalautoilla tehtävien päätösten määrä on onneksi varmasti pienempi, ei se varmaan edelleenkään ole merkityksettä maailmassa, ja tämä avoimuus ja korruptoutumattomuus muuden määrä lisääntyy koko ajan, ja sen takia me olemme tyytyväisiä muun muassa siihen, että meillä on vapaa lehdistö. No, vapaasta lehdistöstä puheen ollen Sanoma Finlandin uusin business-to-business-johtaja, hän oli 15 vuotta Pfizerilla töissä, ja se näkyy aika paljon heidän uutisoinnissaan. Mun mielestä, että siellä ei hirveästi kriittisiä juttuja Pfizerista ole, ja tämä on muuttunut paljon yksipuolisemmaksi. Yle Areenassakin oli vielä... Tota kantaa, mutta kuuletan, että lehdellä olisikin päätoimittaja. Joo, kun te kuitenkin sanoitte, että maailma on muuttunut paremmaksi ja lehdistövapaus paremmaksi, niin mä oon vähän eri mieltä. Yle Areenassakin oli 7 vuotta sitten vielä sellainen hieno dokkari kuin Masentavat lääkkeet, jos tuotiin esille näiden lääkefirmojen korruptiota, että he oli palkannut 19 000 lääkäriä neuvonantajiksi, ja siellä oli puolestaan vastaan argumentteja. Tämä, joka puhui niitä masennuslääkkeitä vastaan, Aku Kopakkala, hän sai potkut seuraavana päivänä. Ja sitten taas käypähoitosuosituksen laatija Erkki Isometsä, joka puolusti masennuslääkkeitä ja lopussa myös saamansa puhujapalkkioita, niin hän sai palkinnon sen jälkeen, niin tämä vähän kuvastaa sitä, mutta pointti oli se, että tämä tuotiin Ylellä esiin, että sen jälkeen on hirveästi tullut kriittisiä juttuja näistä lääkefirmoista, ja lääkefirmat on kuitenkin tuonut markkinoille jokaisen synteettisen huumeen, väittäen niitä turvallisiksi. Heroiinissa kesti parikymmentä vuotta huomata haitat, sattumalta se aika, kun oli patentti voimassa. Samahan se on ollut näiden kaikkien opiaattien suhteen, että nythän tässä oksikodonissakin nähdään se Yhdysvalloissa tämä opioidiepidemia, mikä se aiheutti. Joo, se onkin tärkeä, mutta sitten mä vähän ihmettelen, että esimerkiksi jostain oksikodonista ei parinkymmenen vuoteen, eli sen patentin ajan, huomattu niitä haittoja, että siinä kesti niin kauan, että ne huomattiin, että miten sellainen on mahdollista ja miten sellainen,
miten me voidaan olla varmoja, että sellainen on mahdollista nyt näiden rokotteidenkin kanssa, koska tämän oksikodonin kanssakin nämä haitat oli aika ilmiselvät, että sitä markkinoitiin ihan samalla tavalla kuin heroiinia, että tässä nyt on opiaatti, joka ei aiheuta riippuvuutta, jos ei tule mitään haittaa, kesti 25 vuotta huomata, että asia ei nyt ihan näin olekaan. Niin mistä me voidaan olla varma, että tämän rokotteen suhteen nämä haitat huomattaisiin näinkin lyhyessä ajassa, verrattain lyhyessä ajassa? No siis sä puhut ihan erilaista asiasta, eli tuossa puhut riippuvuuden kehittymisestä ja säilymisestä, ja sitten taas rokotteessa kuitenkin, kun sanoin, että ne haittavaikutukset tulee tyypillisesti 2 viikon kuluessa rokotteen saamisesta. Entä jos ja ne vaikka liittyy arvoin hedelmättömyyteen? 2 kuukauden jälkeen. Jos ne liittyy Ja hedelmättömyyteen, niin sitten sähän näkyy. muun muassa Fimeahan on julkaissut nämä haittavaikutusilmoitukset, että ne tilastoinnin näistä, että ne on niin kaikkien nähtävillä. Sitten Niitähän on taas tosi paljon. siitä, että tulkinta vaatii pikkusen perehtymistä ja niin kuin sitäkin on Niitä kirjoittanut, niitä on että tosi paljon tullut kuinka. niitä haittavaikutuksia, mutta jos esimerkiksi puhutaan vaikka hedelmättömyydestä, niin sehän on sellainen haittavaikutus, joka ei tuu näkyy pitkään aikaan, tai vaikka syöpäriski, se on sellainen vaikutus, joka ei tuu näkyy vielä pitkään aikaan. Eli oksikonttinista riippuvuusriski, sehän on loppujen lopuksi verrattain, se on nähtävissä tosi nopeasti, että aiheuttaako joku addiktiota tai esimerkiksi yliannostuskuolemia, niin kuin oksikodoni, mutta sitten taas tällaiset riskit, kuten hedelmättömyys tai vaikka syöpäriski, niin eihän niistä ei voi vielä mitään tietää, vai miten niistä voi tietää? No sitten taas, että jos ajatellaan hedelmättömyyttä, niin no ainakin tiedetään akuutisti, ei ole, eli kyllähän se vuoden käytön jälkeen tiedettäisiin, jos olisi vaikutusta hedelmällisyyteen niin kuin akuutisti. Ja sitten taas se rokotteen vaikutusmekanismi on sellainen, että siinä sen rokotteen vaikutus häviää elimistöstä pois lukien se muistijälki tästä kohdatusta viruksen osasta, niin häviää elimistöstä. Ja taas syöpäriski taas tähän teknologiaan liittyen johtuen siitä, että kyseessä on mRNA eikä DNA, niin silloin tämä syöpäriskiä ei ole olemassa. Mutta oksikodonistahan sanottiin ihan samoja asioita tämän addiktiopotentiaalin ja kaikkien muiden No osalta. sitä me tiedät, koska me ei ota siihen kantaa, kun se ei ole niin itselleni niin tuttu aihepiiri, mutta Joo, mutta se on jos sanoit, lääkefirmoilta kuitenkin niin kuin, samoilta tahoilta, sama kuin varsinkin just tämä Lyrica-keissi, mikä oli Pfizerilta. Niin kuinka paljon me voidaan luottaa lääkefirmaan, joka on ennenkin tietoisesti peitellyt haittavaikutuksia ja lahjonnut lääkäreitä ihan tuomion mukaan, siis oikeuden tuomion mukaan. Ja siinähän on vielä sellainen juttu, että kun kukaan on joutunut vankilaan, niin nehän voi laskea vaan, että tämä on heille bisneshyöty, että ne sakot ei ole sen, tai siis ne sakot on niin pienet, että se voitto on niin suuri, että riski-hyötysuhde on, että he voi peitellä haittavaikutuksia ihan mielensä mukaan, koska se on heille hyödyllistä. No, me ei ota tähän aikaan kantaa, mutta että niin kuin taas näin, niin kuin jos ajatellaan nyt lääketeollisuutta ja sitten lääkeyrityksiä, niin nehän on niin kuin se, että vaikka kvartaalitaloutta eletäänkin, niin kyllähän heillä se toiminnan jänne, niin kuin kaikki, jotka tekee lääkkeiden tarkoituksen kanssa työtä, niin se aikajänne, mitä katsotaan eteenpäin, on huomattavan pitkä. Ja totta kai niin kuin tuntematta heidän ajattelumalliaan, mutta että voisi ajatella, että kyllähän heillekin sitten se maine nykypäivänä on huomattavan tärkeää, että heidän toiminnassaan nämä eettiset arvot myöskin on sitten muun muassa näistä syistä, mitä mainitsit, niin on ymmärtääkseni sitten keskeisen korostuneita, ja joka taas jos puhutaan sitten rokotutkimuskeskuksen toiminnasta, niin meille taas tämä riippumattomuus on ollut erittäin tärkeää johtuen juurikin siitä, että tämä on niin kuin asetelmallisesti hyvin selkeä, että me ollaan oltu yliopisto, että olemme yliopiston yksikkö, jolloin me ollaan yliopiston työntekijöitä, ja me toteutetaan näitä kliinisiä tutkimuksia, kun se meidän osaamisalue, ja sitten nämä toimeksiantajat taas, mitä he haluaa meiltä, ja haluaa sitten mahdollisimman luotettavaa tietoa sitten heidän rokotteistaan. Joo, no Pfizerhan ei halunnut ainakaan niin kuin tuosta Lyrikasta, ja ihmisillä on lyhyt muisti. Bayerhan kehitti heroiniä, ja Bayer käyttää vielä samaa nimeä, niin tämä mainehaitta ei
tunnu olevan kyllä näille lääkefirmoille haitta, kun ihmisillä on just lyhyt muisti. Se on, Se se on aika hauskaa, auttaa että firma, siihen, joka se kehitti auttaa totta kai, heroiinia, heillä on mutta yhä niin kuin salainen. sanoin, että jos sitäkin on tapahtunut 2000-luvun alussa, se ei tarkoita, että se tapahtuu 2020, mutta että se ei ole taas niin kuin Tätä osittain on tuota, käynyt. oikeastaan niin kuin minun kenttäni, että itse olen kiinnostunut taas niin kuin tästä meidän toiminnasta ja sen meidän toiminnan eettisistä arvoista ja Joo. miten, millä tavalla me toimitaan. Joo, siihen kysymykseen mä halusin vielä vastauksen, mihin me katsoin Susanne Päivärin haastattelussa, että jos ne rokotteet tosiaan on niin turvallisia, niin miksi nämä lääkeyhtiöt on vapautettu kaikista haittavastuista? No se on taas tämä, tai siis sen, tai siis kysymys on siis laaja, ja sitten se, että Yhdysvallat niin kuin lähtökohtaisesti lähti kehittämään koronarokotetta ymmärtääkseni siten, että koska tiedetään, että niin kuin mainitsit heroinin ja mainitsit, että saattaa liittyä, niin rokotteisiinkin saattaa liittyä, liittyykin haittavaikutuksia, tietysti aika kipua, kuumereaktioita, tiedetään, että nuorella mielentehostainnoksen jälkeen on sydänlihastulehduksen riski, ja näitä niin kuin esimerkiksi tämä sydänlihastulehduksen riskiä, että puhumattakaan näistä harvinaista verenyhdistymisjärjestelmän häiriöistä on yhdistetty erityisesti näihin kanta- ja viruspohjaisiin rokotteisiin, niitä ei voi ennustaa etukäteen. Ja koska tavoite maailmassa oli päästä eroon pandemiasta ja ainut keino päästä siitä ilman, että epidemia vaan menee läpi väestön rokotteen kehittäminen, niin Yhdysvalloissa ymmärtääkseni niin kuin lähtökohtaisesti päätettiin, että sen mahdollisen riskin kantaa sitten liittovaltio, joka on tämmöinen selkeä lähestymistapa. Ja sitten se, että miten Suomessa toimitaan, niin Suomessa on valtion takaus sitten, että jos tulee rokotehaittoja, niin korvataan sitten tähän lääkevahinkoon, mikä se nimi on, tämän lääkevahinkovakuutuksen kautta. Joo, jos eikö on valtion, tämä on vähän outo kuvio mun mielestä? Syy, että miksi on valtion takuu, on ollut se, että vakuutusyhtiöt, jotka normaalisti sen vakuuttamisen hoitaa, niin he ei ole pystynyt tekemään sitä riskiarviointia, niin sitä kautta ei ole pystynyt tulemaan sitä takuuta, niin se on tullut sitten niin. Niin kuin Suomen osalta menee sitten tällä lääkevahinkovakuutuksen kautta, jossa on valtion takuu. Eli siis riskiarvio ei pysty tekemään sille tosiaan, että miten haitallisia nämä on esimerkiksi lapsille, toisin sanoen, kun vakuutusyhtiöt siis eivät pysty tekemään. Riskiarviota ei pystynyt tekemään ennen kuin tämä käytön aloittamista. Nyt on taas tilanne toinen, koska käyttöön on aloitettu jo tuossa kohta vuosi sitten. Joo, se on mun ja mielestä vähän outoa, vaan esimerkiksi Suomessa on kuitenkin kohdennettu taas niihin väestöryhmiin, joilla se rokotteella saanut hyödyt on mahdollisimman isot, ja sitähän on jatkuvasti sitten, tai jatkuvasti seurataan, niin tarvittaessa on muutettu sitten sitä rokotusstrategiaa esimerkiksi näiden kantajatorosrokotteiden osalta. Joo, tähän ja rokotteisiinhan on myöskin nyt kuitenkin. on tehty suositusta sitten tänne, että kolmannesta annoksesta ja kenelle käytetään Pfizeria, kyllä Modernaa siten, että jokaisessa ryhmällä olisi käytettävissä sen etiksen tiedon perusteella kaikkein hyödyllisin tai täyttämään hyödyllisin rokotevaihtoehto. Joo, tämä Suomessahan on kuollut kuitenkin rokotteisiinkin, ainakin tällainen Sami Naukkarinen, olikohan oikea nimi, jonka muistihan oli 32-vuotias perusterve, niin hänen sydän sitten laajeni ja hän kuoli rokotteen ottamisen jälkeen niihin komplikaatioihin. Tällaista tapauksesta mä tiedän, että tästä on raportoitu, että näihin kantaja-asteeseen sekä rokotteeseen on liittynyt paljon tapauksia, mä tiedän. Joo. Tässä on uutisoitu. Joo. Onko ne ollut kuinka nuoria ne kuolemantapaukset? Täällä on 32, niin nuori ei koronaan kuollut, mutta onko nämä kuolintapaukset, onko ne sitten niinku, onko niiden mediaani-ikä sitten mikä? No kun sanoin, että jos näitä on ollut niin kun käsityksen mukaan yksi tapaus, niin siitähän ei tule sitten hirveästi muuten mediaania, koska se on se yksi tapaus. Niin, no siis sä sanoit, että sä tiedät joistain tapauksista, mutta sä et tiedä nyt tästä tapauksesta, niin sehän tarkoittaa, että niitä on ainakin enemmän kuin kaksi. No mun käsityksen mukaan on ollut tämä AstraZenecan tapaus. Okei. Siitä on kuitenkin varmaan, että on kuukauden sisään kuollut aika moni. Eli sä puhut varmaan niin kuin näistä varmistetuista tapauksista nyt. No taas tämän, se, että meillä tapahtuu tietyllä frekvenssillä asioita riippumatta koronasta, riippumatta rokotuksesta, riippumatta hyvin monesta asiasta. Ja sitä, että on ihan eri asiat on edelleen yhteiskunnan kuin että on kausallinen. Se on ihan totta, mutta koronakuolemat tilastoidaan nimenomaan silleen, että on tämä ajallinen yhteys.
ilman tätä kausaliteettia, niin se... Puhuttiin sitä koronadiagnosoinnista aikaisemmin, mutta että rokotteiden suhteen se on... asia on näissäkin kirjoittanut kyllä, että sä löydät nämä vastaukset kyllä ihan tekstin joo. Kanssa, että... Se on mun mielestä vähän erikoinen, että... asia on, että tapahtuuko jotakin rokotteen tai lääkkeen tai joku muu tapahtuma, onko se sitten elintarvike tai mikä tahansa juttu, että lisääkö se vai vähentääkö se riskiä, että jotain tapahtuu. Ja, joo. Niin kuin sanoin aikaisemmin, niin se on THL ilmoittanut, että riski kuolla on pienempi rokotteen ottamisen jälkeen kuin rokottamattomilla. Joo. Se mun mielestä on vaan vähän niin kuin ihme juttu just, että niin kuin, jos joku kuolee kuukauden sisään positiivisesta koronatestistä, se on koronakuolema. Jos joku kuolee kuukauden sisään rokotteen ottamisesta, se ei ole välttämättä rokotekuolema. Niin tässä on tilastoinnissa selkeä ristiriita tai niin kuin... tilastointi on enemmän THL-asia. Joo, mutta varmaan näihin rokotteisiin liittyen kyllä liittyy niin kuin sunkin duuniin, että nämä koronakuolemat, nämä tilastoidaan nimenomaan sillä, että se kausaliteetti puuttuu, kun taas nämä rokotekuolemat, näithän ei ilmeisesti... Mä sanoin, että se oleellinen asia on, että tapahtuu, että kun väistämättä, kun etenkin kun et myöskin iäkkäitä on rokotettu hyvin huomattavassa määrin, niin silloin väistämättä kuolematapauksia sattuu, jolloin ajallinen yhteys koronakuolemien ottamiseen, se oleellinen asia on, että tapahtuuko niitä enemmän saman verran vai vähemmän kuin niillä, jotka ei ole sitä rokotetta ottaa. Joo, ja siis näinhän on koronankin kanssa, että kun on liikkeellä tauti, mikä tahansa tauti, niin väistämättä siihen vanhuksia kuolee, jolloin tämä tauti kuukauden sisällä, niin koronakuolemat on tilastoitu näin, mutta rokotekuolemia ei, niin tämä ei ole. Niin kuin se, että sinne ei ole niin kuin semmoista niin kuin ehdottoman niin kuin tämmöistä selvää tapaa, että miten asiaa tilastoidaan, se yksi tapa, niin kuin sanoin, että katsoa, että kuinka paljon on mahdollisesti ylikuolemista ollut korona-aikana. Joo. Ja käsitystä sitten niin kuin sen epidemian vaikeudesta, riippumatta sitten siitä, että onko mahdollista tilastointi harhaa suuntaan tai toiseen. Joo, mutta sehän viittaa, että jos 2021... tilannetta, niin sehän on hyvin murheellinen. Jos, niin totta kai. Mutta jos 2021 on enemmän ylikuolleisuutta kuin 2020, niin sehän vähän viittaa siihen, että nämä rokotteet ei toimi, koska jos silloin kun tämä pandemia oli vallalla... Ei ole mitään tekemistä rokotteiden toimivuuden kannalta, koska taas sitten sehän on täysin riippuvainen epidemian tilanteesta, eli jos koronatapauksia rupesi tulemaan Suomeen, ensimmäinen taisi olla tammikuussa, oli tämmöinen kiinalainen, mutta niitä sitten, että käytännössä sitten maaliskuussa, niin silloinhan tammi-helmikuussa ei pitäisi olla ollenkaan ylikuolemaa, ja meillä oli 2000 kesäaika, jolloin käytännössä ei ollut koronaa juuri lainkaan. Niin, että sitä ei voi sanoa, että se olisi jollain lailla riippuvainen tai riippumaton rokotuksesta, että se sellaista taas niin kuin sitä, semmoista toteamusta ei voi tehdä. Mutta jos katsotaan... Tein tapaa asiaa tarkastella, että on katsoa, että miten, minkä näköinen riski on joutua sairaalahoitoon tai kuolla. Niin kuin sen suhteen, että onko rokotettu, onko sinun yhden rokoteannoksen, onko sinun kaksi rokoteannosta. Ja tätä tilastoahan myöskin THL on tuottanut, ja sehän on, niin kuin, näyttää niin kuin dramaattisesti sitten tämä rokotteiden suojateho. Joo, mutta sitä mä vähän ihmettelen, että jos 2021 on huonompi epidemiatilanne kuin 2020, 2021 on enemmän ylikuolleisuutta kuin 2020, niin sehän viittaa siihen, että, ja kuten esimerkiksi tämä Israelin tilanne, että nämä rokotteet ei toimi, koska jos nämä rokotteet toimisi, niin meillähän pitäisi olla paljon parempi epidemiatilanne nyt, ja meillä pitäisi olla... Itse asiassa varmaan itsekään usko siihen logiikkaan, että tuo logiikka ei niin kuin pelitä yhtään. Mitä meinaat? Jos rokotteet toimisi, niin se pitäisi parantua. Tarkoitan sitä, että kun se mahdollinen ylikuolleisuushan riippuu myöskin siitä, että kuinka paljon on altistuneita ihmisiä ja minkälaisia ne altistuneet ihmiset on, että onko heillä perussairauksia vai ei, että se relevantti seuranta on seuranta rokotettuja ja rokottamattomia. Joo, mutta siis 2020 oli ihan samat ihmiset kuin 2021, että erona on se rokote, niin jos erona se... Erona on se, että taudin määrä. Niin, mutta jos taudin määrä kasvaa, kun rokotusten määrä kasvaa, niin sehän viittaa myös siihen, että rokotteet ei toimi. Kasvaa, koska viruksen tartuttavuus lisääntyy. Niin, ja sekin tekee rokotteista huolimatta... Eli sekin viittaa siihen, että rokotteet ei toimi.
se, no kun tämä on hankala, kun se itsekin, kun selvästi olet ihan ajattelevan ihminen, kun sä et usko, mitä se tehdään, että tämä niin etene, kun se on, menee tähän keskusteluun, että minua sitä mieltä, että maapallo on litteä, ja se on niin aika hirveätä, kun tätä käydään sitä keskustelua sitten. No siis... Tämäkin on kanssa, että vedetään tämä salaliittokortti, että jos epäilee lääkefirmoja, jotka on luonut jokaisen synteettisen huumeen, niin uskoo siihen, että maapallo on litteä, niin mun mielestä on tosi niin, älyllisesti epärehellistä. Että kun se argumentaatioketju siitä, että se jo, että jos jossakin paikassa esimerkiksi Venäjällä on, tämän teemassa, kun siellä on ihan onneton rokotekattavuus, niin sille logiikallahan sitten, että kun se, että kun sinä, tai sinne ei ole siinä logiikassa mitään järkeä, koska johtuen siitä, että sitä kuinka paljon on mahdollista kuolleisuutta, sairastuvuutta, riippuu luonnollisesti siitä, kuinka paljon on tautia. Totta, mutta jos se tauti, jos Venäjän ja vaikka niin kuin... Ja sitä oli tapauksia taas on paljon, se johtuen siis hyvin näköisestä, monennäköisestä syystä, muun muassa siitä, että kaikki 12-vuotiaat on rokottamattomia, ja siitä, että meillä on kuitenkin yli 600 000 edelleen rokottamatonta aikuista. 2020 oli kaikki rokottamattomia, mutta ei ollut silti niin pahaa tautitilannetta. Mitä? Silloin oli hyvin tiukat rajoitustoimet, että käytännössähän oli toi Uusimaa suljittuna muun muassa. Joo, mutta entä Ruotsissa, miten siellä on kehittynyt? Siellähän oli avoin yhteiskunta ja siellähän on käsittääkseni nyt jo muskinta. Onko Ruotsissa nyt kuolleisuus 2021 vähäisempää vai onko se, kuoleeko siellä enemmän ihmisiä kuin 2020 nyt? Sehän olisi aika hyvä vertailukohta. Joo, mutta siis nyt onko Ruotsissa ne kuolemat vähentynyt, kun onko Ruotsissa rokotekattavuus minkälainen? Tämähän olisi aika hyvä kausaliteetti kanssa. Siis verrattuna siihen, mikä tilanne oli 2020, niin Ruotsissa on parempi tilanne. Onko siellä tiukemmat rajoitukset? Ei. Joo. Entä mitä tämä Israel, mitä se selitetään, että Israelissa on maailman huippu rokotekattavuus, kuten myös koronatartunnat ja sairaalahoidot? Israelissa, että siellä on niin huippua rokotekattavuus sekä sairaalahoidot. Niin, sanoo vielä uudestaan, niin mitä sä mietit sitä Israelin suhteen? Niin, eli tämä Israel, jos siellä on niin paljon rokotettuja ja se maailman huippua rokotekattavuus ja siellä on myös maailman huippua nämä sairaalahoidot, niin eikö sekin anna vähän huonon kuvan näiden rokotteiden tehosta? Siellä on annettu nyt nämä kolmannet rokotteet, mutta näiden rokotteiden suojahan, se on muistaakseni terveysministeri sanoikin, että se laskee parissa kuukaudessa ja se heikentää tätä immuunisuojaa, niin tarkoittaako tämä nyt sitä, ei, että... Ei, se taas, kun tässä ei tarkoita yhtään sitä, että Israelissa on tällä hetkellä erittäin hyvä tilanne koronan suhteen. Tällä hetkellä, mutta jos se menee taas pari kuukautta ja se rokotteen suoja laskee ja sitten se tilanne huononee entisestään... Okei, hei, voimme kysyä yhden vähän off-topic kysymyksen. Michael Yeadon, oletteko te kuullut tästä Pfizerin entisestä pääjohtajasta? Mitä te olette mieltä hänestä? En että pystyisi jotain kantaa. En, onko se joku erityinen? Joo, hän on Pfizerin entinen pääjohtaja. Hän puhuu hyvin vahvasti näitä rokotteita vastaan. Michael Yeadon. Former vice president, mä en tiedä mikä se suomeksi virallisesti titteli on, mutta Pfizer, hän puhuu näitä rokotteita vastaan hyvin vahvasti, niin mietin vaan, että jos olette kuulleet, jos teillä on jotain mielipiteitä hänen näkemyksistään. Joo, ei, en ole seuraavaksi haasteellinen toi kenttä.
kenttä siinä mielessä, että näissä aina on se, että mikä taho ja mistä johtuu ja Et, mikä eli on, et, että ette meilläkin ette on ole hyvin kuullut. hankala tietää, että se taas se oma tietolähde on kyllä käytännössä julkaistu tutkimukset, mitä kautta se oma Joo, näkemys eli tulee, että te ei ette ole koko pohjaa kaverista oikeastaan kuullut. kenenkään niin kuin henkilökohtaisen näkemyksen. Joo, niin te ette ole koko kaverista kuullut, ihan mielenkiinnosta kysy vaan. En näistä, mä en tiedä, en näitä sillä tavalla, tai en seuraa sitä keskustelua sillä tavalla. Okei, joo. Jees. Mutta hei, kiitos hyvästä Hei, kauppa, terve haastattelusta. Te jatkoa. vastasitte No niin, oikein. moro sulle. Jes, hei, kiitos samaan.